Voi tässä vaan pelata futista vaan Perttula kentällä. Mutta tilaa kanava ja katso vaan video loppuun asti. Koska tänään tulee olemaan kivat haasteet meille. Ja tilaa myös mun kaverikin niinku kanavaa. Se muuten itsekin täällä. Unohtin kertoa, sori. Mutta joo, 2 subscribes, niin tehdään vaikkapa... Ei kun olisiko 20 tilaajaa, niin tehdään 20 spessu ja me tehdään FC 25. Ei kun onks sulla FC 25? Onks sulla lyhä vai poistit sä se? Ei mä poistin sen. Niin me tehdään FC 25 video tohon, jos me saadaan 20 tilaajaa. Kerro vaan. Jos me saadaan 20 tilaajaa, niin sit me tehdään FC 25. Joo. Pakanavaus vai? Joo. Jos me... Huhuu. Meikäläinen. Sitten siitä vaan. Siitä vaan. Ja voi näin me voidaan kuvaa siinä. Joo, sieltä. Kiitos. Siitä meille pallo. Sitten. Ja muistakaa onko sulla se TikTok-kanava? On. Seuraatko mua WhatsApp-kanavasta ja TikTok-kanava. WhatsAppissa proomia. Ja sitten tuossa TikTokissa mikä se oli? oliko se? Mun mielestä se oli toi. Mä en vitsiikaan muista. No me kerrotaan ensi videossa. No, joo ensi videossa. Eli huomenna. Joo. Tai tänään. Ai niin, huomenna tai ehkä tänäänkin me mennään vielä Kankuriin. Niin ehkä. Niin sen ei ihan ehkä. Tästä meikäläisen veto sinne. Meneekö yläkulma? Meneekö? Se oli lähellä. Aika lähellä. Meneekö muu? No. Ei 100 varmaan mene. Ei ollut se on niinku lähtee se niinku tälleen kierron potku tällä suoraan. Niinku tälleen. Tälleen. Niin. Syöttö. Tänne. Joo. Vittu mä ollaan aika hyviä. Niin. Tässä vaan ollaan. Mut pitäisikö tehdä joskus Fortnite tai videokin? Nähdään ensi videossa.